Se on moro jälleen ja tervetuloa tällä kertaa Terraria 1.2.1.2, joka on taas jotain, oikeastaan mä en tiedä minkä takia tässä on, mä olisin ennemminkin tehnyt tästä 1.2.2 enkä 1.2.1.2, koska changelogi oli muistaakseni, tota noin, saanko mä sen tosta näkyviin? Tuosta noin ja noin. Go. Näytäs. Niin, changelogi näyttää täältä, tässä on aika paljon kaikkea. Buffitset joo. Road of Discord. Kyllä. Niin tässä. Road of Discordia on nerfattu. Siitä oli keskustelua toi Irkissäkin. Mutta tässä oli niinku new items muun muassa. Niin mun mielestä se on jo, vois voinut nostaa tota numeroa, mutta miten vaan. Mennään peliin. Mä tein taas tossa sillainkin nytten, että mä pääsen tästä kohtaa tohon 1.2.1.1 asti takaisin, ja sitten joka kerta kun tulee uusi päivitys, niin mä pääsen aina siirtymään niihin vanhoihin versioihin. Koska mua vähän kiinnostaa, että mitenkä toi Road of Discord on toiminut ennen tota nerfausta. Mä en välttämättä halua tätä, että se, mä en pääse ikinä kokeilemaan sitä. Tai siis voihan sitä nytkin käyttää, mutta joo. Mut. Mä en oikein tiedä, että mitä tässä mitä mun nyt pitäis tehdä, tai mitä mä nyt tekisin ylipäätään. Hauskan näköinen toi. Mulla olisi vähän semmosia isompia projekteja, mutta mä en oo kerennyt nauhoittelemaan ja vielä vähemmän kerennyt tsekkaa niitä projekteja. Mut varmaan tässä nyt paljon on kaikenlaista, mitä mä en oo vielä käynyt läpi. Joten vois shoppailla vähän, tuhlata meidän kaikki rahat. Let's do it. Mitäs sä myisit? Ostaan Green Solutioni. Jetpackia me testattiin jo. Ostaan yksi Glentaminatori. Creates and destroys biomes when sprayed. Sitten mitä sä myyt? Oikeastaan ostetaan tuolta Dark Blue Solution. Mulla on jo. Noita mulla on. Mitä sä myyt? Cauldron. Toi mikse. Oot, tää on kyllä paikka tsekata. Cauldron. Mikä on Cauldron? Has the same crafting property, niin mä vähän arvelinkin. Eli se on sama. Can also only be displayed on solid surface. Joo. Eli siis se on sama kuin cooking pot, mutta se on vaan vähän erinäköinen. No heitetään se tohon. Joo, mä voisin ehkä myydä ton, koska tarvis sitä. Mitäs muuta nää myyt? Ei, ei mulla varaa ton. Blowgun. Why not? Toi mulla on jo. Noin mä katoin jo. Miks sä mitään jännää? No, ei. Ei, toi vois olla kätevä.
tällä voi laskea nää, mitä mä oon aina aina joutunut laskeen käsi. Cool. Mielenkiintoista. Joo, totta, niin, joo. Yksää mitään jännää, et varmaankaan. Gangsta hat. Oh, no value. Guy Fawkes mask. Clownin asu. Jaara. Mitähän noista voi tehdä? Green threadiähän mä pystyin kanssa tekemään sitä. Nostella näitä eri pressure plateja. Activates when anything but a player steps on it. Pystyyköhän noita mobeja teleporttaa noilla teleporttereilla? Pitäisikö sitä testata? Ostetaan vaikka yksi tommonen ja ostetaan sulta. Onkohan mulla vielä rahaa? Tässä me vähän on. Kaksi teleportteria. No, teille ei ollut muuta. Sit oot sää. Lineclad Caverns. No jaa. Magical moves, dirt. Tekin aika kallis. Mulla ei ole sen jälkeen enää varaa. Hallowed Seeds. No, en mä niitä tarvi. Mitäs sää? Ostetaan... sininen raketti. Bubble Wand on aika kallis. Smoke bomb. Ei oo sitä näitä kuplajuttuja viekeltään. Mini shark outs. Nurse shirt. Miksi tää myy? Miksi sä myyt? Trevon, miksi sä myyt Nursen vaatteen? Tosta voi tehdä jotain bulletteja. Ne on aika kalliita nää. Muista onko mä kokeillut tätä shotgunia joku pahemmin. Katsotaan, jos jää rahaa. Palataan hänen luokseen sitten. Explosive powder. Mako, no sulla ei oo mitään jännää. Die Trader Robe. Gold Dust Sickle. Diskopallo. Jännä. Ja sulla ei voi ostaa mitään, joo. Miksi toi hiil on tossa vaikka? Vaikka mulla on täydet. Hei. No ei sit. Ai niin joo, tossa päivityksessä tuli kans toi, että näkee ton. Toi on hyvä juttu kyllä mun mielestä. Näkee heti kun toi alkaa vaikuttaa toi campfire. Kuinka kaukaa se oikein vaikuttaa? Ai jaa, se vaikuttaa noin kaukaa. Niin sillahan tääkin on vähän turha toi. No. Tää riittäs vaan sillä, että ruudulla on vähintään yksi. Sitten toinen kans mikä tota...
oli, tuli tässä päivityksessä. Oli... missähän ne nyt on? Mun täällä arkussa. Watergandille. Tossa sitä ei näy, mutta... jos mä heitän sen tohon. Increased monster spawn rate. Ennä. Oliko täällä nyt jotain... Miten tämä nyt remix on 2? Remix 2. Niin joo, mä halusin tältä ostaa. Niin joo. Se olisi toi Ice Rod. Toi on kyllä nähty toi Ice Rod. Ostetaan nyt vaikka näitä. Bell Harp. Spell Tomia vai jostain lisää. Joo, ostetaan vaikka sitten. Katsotaan mitä mä en oo saatu so far. What do you say about this? Exploding bot. Explodes on impact. Ostetaan tuolta Trevon heippusäin. Tämä on pari noita. Ja... mitäs näistä voi tehdä? High velocity bullet. Party bullet. Mana bullet. Causes confusion. Explodes on impact. Golden bullet. Aha, siihen vissiin tarvitaan. Enemy skill will drop more money. Mahtaakohan tää olla sen arvosta? No, ehkä. Mietin vaan, että meneekö tää enemmän rahaa, kuin sitä saa. Venom bullet. Inflicts target with venom. Vial of venom. Extremely toxic. Voiko tätä käyttää mikään muuhun? Voidaanko jo? Hei, toihan muuten aika hyvä. Melee attacks makes enemies drop more gold. Jos tulee toi... mikä lasketaan ne? Lasko gold. Vois katsoa, jos tulee esimerkiksi... jos tulee toi... jos tulee se auringon pimennys, niin vois ottaa vähän flask of goldia ja mennä hakkaamaan noita vihuja vaikka tolla... mushroom spear. Nää mä näittäisin nää kaikki tämän kerran. Tota voidaan kokeilla, tota mä en ehkä kokeile nyt. Oikeastaan... nyt on yö sovivasti, joten tehdään myös pieni testi tällä. No, siis kaikki on. Sinkö mä testaan sen vuoden täällä? Miten näin? Hop! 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 Do it! I need you. Siihen pitää laittaa toi. Mistä mä nyt toin yhtäkkiä sen? Tästä onpa smoke bombia. Jännä.
Annaan toi tuohon. Tuu takasin. Oh. Tää smoke bombi on jännä. Oh yeah. Toi on parasta. Tää on kivaa tolla voisi tehdä. Olisiko sitä hyötyä missään trappi tota noin niin. Trappi suunnitelmassa. No, jatketaan. Mitäs sitten? Ilotulitusraketti. Wow. Se oli aika hieno. Wow. Seed. Tää on nyt vielä CD-stä, mä tykkään. Oliks tää... Ei missä toi. Mä oon jotain seiniä kuitenkin. Aika jännä. Kuitas, että tota noin niin ruoho tällä siklellä, niin mikä muuten, mikä se on suomeksi? Se on tota... Sirppi. Sirppi, se on sirppi. No, hassua kuitenkin. Aika huono tää kyllä. Ehkä sain. Alkupelissä voisi olla hauska. No, laitetaan se pois. Laitetaan sekin tänne arkkuun. Hei, katsotaan hei, hei, katsotaan hei, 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 hei. Katsotaan hei blokkeja. Hei hei blokkeja, joo, hei wall, arvasi. Mitä sinä näyttää? Hei nämä oli. Mielenkiintoista. Laitetaan hei hei blokit tänne. Hei hei. Hei hei vaan. Mitäs sitten? Exploding bullet. Missä se on mitään graffilassa täällä? Ei, tossa se oli. Se oli siinä. Se oli tossa. 50. Millähän mä pystyn ampumaan näitä, onks mulla mitään? Ostinko mä sen shotgunin? Eh. Se on. Tää on paljon kivempi kuin nää tyypit on järjestyksessä täällä. Illegal gun parts. Niin vaan se myy niitä vissiin yöllä. Pitäis koostaa minisärki. Voiko sitä tehdä nykyään mitään hienoa? No, ostetaan shotgun ja minisärki. Ja vaikka... Miksei vaikka noitakin? Mulla ei vaan oo niitä.
Joten Mega Sharkin. Pitäisikö tehdä muuta tämmönen? Mut multa puuttuu noi Antlion Mandibule, niitä mulla ei oo yhtä. Eiku mulla vissiin yksi ehkä. Flamethrower. Bright, no Brightia mulla ei. Mega Sharkikin on kyllä vähän pieneen. Soul of Might. No joo, sitä mä kyllä saan aina helposti lisää. Se on se kaikista helpoin, mistä saan. Jungle Key. Jungle Key, Jungle Key Mode. Corruption Key, Temple Key. Corruption Key Mode. Aha. Tuntunkin sitten yrittää, kiva yrittää saada, kun niihin tarvii tappaa noin kaikki bossit. Light Diskiin tarvii. Mega Sharkiin, mistä muuhun keistin tarvii. No, tehdään niin. Mitä siihen nyt tarvii? Siihen tarvii Eviä. Mega Shark. Superior Mega Shark. Onkohan se hyvä? Onko se parhaimmistoa noista? En tiedä. Kokeillaan. Pitäisikö kokeilla shotguni? Force Fulsion. Plus mistä knockbackia saa. Hauska tota. Hauska ominaisuus. Shotguniin. Explosion on impact. Mihinkään mä tätä kokeilis? Täällä taisi tulla päiväystys. Nöö. Olisiko täällä ketään? Hello, anyone? Chessä ainakin. Mä en kyllä nähnyt yhtään mitä tapahtuu. Käyttääks tää näitä bullettia? Käyttää. Okei. Okay. Entäs Mega Shark? En nähnyt mitä tapahtuu, mutta... Kai se jotain tekee. On toi kyllä aika hauskaa kieltämättä. Pitäisikö mennä vaikka antaa muumia, mä en nyt mitään hirveästi. Tappanut. Minne se muumio meni, katosko se? Taas kadut. Harmi. Mä käytän nää loppu. Floating Rose. No, ai niin joo, mä en pysty ottaa. Ups, tähän se nyt käyttää. Pannaan se Silver Bullet. Aika hauskoja kyllä noin.
Noi. Kyllä mä ehkä ikinä tykkään tästä. Noilta lepakoilta saattais tippua niitä. Immunity to Confusion. Mä en kyllä muista enää. Ei, niin se oli vissiin semmonen kartta, se Immunity to Confusion. Siinä on hyvä keksintö. Immunity to Confusion, koska sulla on kartta ja sä et keksi. Mutta joo. Mitäs sitten olisi? Mennään... mikä sun nimi? Loganin luokse. Tuosta ei pysty tekee mitään. Tää on vaan tätä Clentaminatoria ammaa. Inkstared. Oho. Kamut, kato, siihen tarvii noin Eskimon kamut. Tästä voi tehdä taksiidot. Mennään. Tsharppi. Soul of Sight. Sekin on kyllä nähty. Kello. Sekin menee Soul of Sight. Summon the Magical Fairy. Huoh. Miks kaikkeen pitää mennä noin paljon kaikkea roina? No, jätään näin tänne. Laitan Mega Sharkikin toistaiseksi tänne. Ruleri vois mennä vaikka tänne. Sitten oli toi Tome, sitä voi tehdä niitä spellbookke. Crystal Storm. Soul of Light. Se on ihan tehtävissä. No ei oikeastaan molemmat ihan tehtävissä. Mut mä en tiedä, onks mulla varaa kumpaanko. Ei täällä ole, ei. Voidaan näkin tehdä joskus. Voisi oikeastaan ostaa toisen tommonen kirja. Käytetään nyt kaikki rahat sitten. Nyt ei enää varaa mihinkään. Noista ei voi tehdä mitään. Voi nyt sekattu. Bulletit voi jättää tuohon. Niistä voi joskus tehdä hienoa. Disco ball. Mihinkä tää pitää pistää kiinni? Miks tää vaan mahdu tänne? Noista tarvii kaksi tilaa. Kimalteleeks? Kuvittelenko mä vaan? No laitetaan diskopallo meidän huoneeseen. Bileet. Joo. Sitten tekee tämmösiä avaloja tuon. Shotgunia me testattiin. Teleporttorit saa olla muutenkaan. Clentaminator. Kuinkahan tää käyttää näitä ammoja? Pitäisikö ottaa täältä mudblockeja?
saa, niin voi pistää tänne. 2. Niin on 2, koska mulla on 2 niitä tuolla. Noin, jos mulla on seinä tätä. Näin. Shit. No. Tällä pitäisi vissiin pystyä... Spread purity. Tällä pitäisi pystyä purifioimaan tätä. Ahaa, sillä voi, se meni kato tonne asti. No se on cool. Joo. Hyvä tietää. Okei, eli se toimii noin. Mutta tohon se ei näyttänyt tehoa. Se blue solution, mutta sillä varmaan pystyy helposti tekemään tämmösen, jos ei jaksa odottaa, että se leviää. Siinä oli Clan Taminator. Mistä muuten saa noin tota... Taminator... green... Red solution, purple solution... Blue solution... Punaisella voi tehdä Crimsonia, Blood Moonin aikaan myy niitä. If the world is generated with Crimson. If the world is generated with Corruption, eli toisin sanoen sä tarvit tähän. Että sä voit ostaa Purple Solution ja niin sä tarvit. Hetkonen muuten. Tota pitää kokeilla. Mut ei hitto, mun pitää... Mitä mun pitää tappaa tuo toisessa worldissa silloin? Ootas nyt, mitä mun pitää tehdä? Mun pitää tappaa toisessa worldissa joku hardmoden bossi, niin sitä mä saisin tää. Katotaan noita jossain kohtaa. Sitten on Blue Solution, joka... Sillä saa hallovia. No. Cool. Move it slowly across the screen. Blah blah blah. Use your ice rod. Ice rod. Sillä saa... If is affected... Hey! Is affected by armor sets that reduce ammo usage. Aha. A solution is expensive, this is highly recommended. Tossa siis niinkun, joo. Shroomite chest pieceistä saa... Aika hyvät. 40% chance to not use ammo. Aha. Jännä. Elikkä siis sillä voi periaatteessa, se on ihan feasible käyttää sitä koko ton maailman muuttamiseen johonkin toiseen biomiin. Katsellaan sitä vaikka taas joskus. Mutta tällä kertaa alkaa nyt olemaan oikeastaan yliajalla jo, mutta ei se mitään. Otetaan tää loppuun, niin tota... Jos te haluatte nähdä jotain itemeitä, mitä mä en ole vielä käynyt läpi, mihin mä pääsen käsiksi ennen, kuin mä oon tappanut Planteran... Tai... No kuitenkin jotain semmosia, mihin mä ylipäätänsä pääsen käsiksi. Niin... Heittäkää kommenttia, mä käyn niitä läpi lisää.
Ja pystyy vaan heittää muutenkin kommenttia, mitä haluaisitte vielä nähdä tässä. Mut, mä aloin varmaan rakenteleen mun seuraavaa projektia, josta... Hehehe, en mäs kerrokaan miten. Mut jos mä saan sen valmiiksi, niin sitten näet. Tosin, jos te katsotte näitä... Jos teille tulee muuten tylsää jaksojen välissä, niin... Käykää katsomassa sitä playlistia. Siellä on niitä... Tylsempiä, lainausmerkeissä tylsempiä jaksoja. Ne on aika hyviä kans jotkut. Vaikka ne onkin pitkiä. Mut. Ensi kertaa. Koska se sitten onkaan. Morjens.